Tuli tällainen paketti postissa. Katsotaan, mitä siitä löytyy. Asetetaan kättä, se on vähän hankala tällä vasemmalla kädellä aukasta. Kävin just tosiaan agendan postissa, tilasi yhdestä nettikaupasta nää. Tervä. Netti ja nettikaupasta, mutta netistä kumminkin. Katsotaan, löytyykö sitä kiviä vaan vai. Mitä vittua, se on vieläkin kiinni jostain. Se on ainakin hyvin pakattu. Se on tuoltakin puolen vielä. No. Ajattelin, että hullua. Kiusataan hullua vähän, kun on pistetty niin hyvin kiinni. On tämä ainakin hyvin pakattu. Mites löytyy papereitten alta? Osaako kukaan aavistaa vielä? Tuo vähän näkyy jo. Tällätteet. Helan 3003. Helan ralle on 3003. Kaukovalot. Parkkitoiminnolla. Näihin tulee vielä xenonit sitten näihin. Vähän toi H1 vai 3 vai mikä tuo on. Tuo polttimona. Taitaa olla H1. Tämmösiä tosiaan. Helan ralle 3003. Nämä on tosiaan ollut ihan uuden verosat. Nämä on ollut vaan sen kuukauden verran käytössä. Nähän maksaa se. Miten nämä on? Se parisen sataa. Maksaa, ne menee ihan uutena ostaa, mutta löysin ihan sattumalta. Netissä oli myytävänä tämmöisen 80. Näistä on vielä 100-wattiset polttimot sisässä. Saa nähdä, rupeanko tänään käymään pistään kiinnikin vielä. Mitä siellä kolme, toinen tulee. Ja varmaan yhdessä toi parkki ton kaukovalon kanssa toi miinus. Pitää asentaa ne tohon. Ne tuli ihan hyvän näköiset, noi jalakki tuli. Tuon noi tukiraudalle kiinnikkeet ollu. Sä sanoit, että ainoat mikä niissä on, mistä ne ero uudesta, niin on tukiraudoissa kiinnikkeet. Tai tukirautojen kiinnikkeet on tuo ylhäällä. Pitää aukasta toi. Onko nää kuusi jo kololla vai? Oh. No onkin helppo lyödä vaan, että mulla on noi autossa jo lisävalot kiinni, niin ei tarvi muuta kuin töpselit lyödä kiinni. Ton parkin voi sitten jättää joskus myöhäisemmälle toiminnolle. Sekä nyt ei olisi iso homma, jos sen vaan löysi suoraan hyppyjohdolla tonne noin. Mutta mä ajattelin, mä vedän sen releen kautta suoraan ton parkinkin. Ei tuonakaan mitään ongelmia sitten jälkikäteen. Eli tällä, että Hela Ralle 3003 tuli ostettua. 100-wattisella polttimolla kyllä ruulis rupeaa vaan näkee, että kun sen tulee tosiaan ne xenonit vielä, niin 5-5 xenonit, niin elämä kirkastuu.